Okei, tällä kertaa vuosista urheiluvideota, mitä on lupaillut ensimmäisessä aloitusvlogissa, joka oli Q&A. Ja tässä tulee ensimmäinen temppu. Okei, ja tässä se tulee. Wow. Okei, ja nyt tulee toinen sama ja sitten sen jälkeen tulee jotain muuta. Nauttikaa. Okei, ja seuraavana vuorossa voltti, odottakaa. Okei, mä siis tässä vähän äsken patti, joten tässä tulee jännittää. Didit. Häntä paska! Sen jälkeen sä voit puolesta parin temppuun vielä. Okei, ja nyt on vuorossa voltti maasta tohon. No. Okei, ja nyt laitetaan toinen samanlainen. Ja sitten tämä tulee tätä. Mä. Epic save. Ja tämä sama kaveri taas kerran. Mä! Niin. Sitten hänkin tekee muutaman tempun. Antaa palaa. Okei. Let's go. Sama temppu. Oh, MLG! Okei. Elikkä joo, tässä oli tämä video. Ensi kerralla eteen mitään. Rakennan jotakin. Ja niin tässä on semmonen juttu, että pelivideota on seuraavaksi tulossa. Ja jotain liikuntavideoita. Jujutsusta ehkä. Karatesta niin edelleen. Mutta joo, nähdään ensi viikossa. Se olisi moro. Appiainen!